Niin, hyvä. Tänne on tullutkin lisää väkeä siitä, kun aloitettiin, että on nähnyt, että hyvä, että on sankat joukot paikalla. Et mä ajattelin mennä nyt vähän astetta niin kuin konkreettisemmalle tasolle kuin mitä tuossa edellä puhuttiin, mutta samasta teemasta vähän eteenpäin. Mä itse asiassa siellä taisi ohjelmassa lukea, että on varhaiskasvatus ja perusopetus, mutta ihan omavaltaisesti laajensin sitä tuohon yleissivistävään koulutukseen. Mielenkiintoista näkyykö tämä mylpyrä, mutta tästä oikeastaan, jos et näitä kaikkia tekstejä, niin ei ole niin tärkeä, mutta tämä on meidän yhdessä tekemä, meidän ja STM:n kanssa tekemä tämmöinen kuva, josta näkyy, että miten me ajatellaan tätä palvelua tai näitä palveluita, mitä tässä on. Ja oikeastaan teille olennaisinta tuosta on muistaa se, että tuo herttainen tyttökypärä päässä on se keskiössä oleva henkilö ja taho, johon meidän kaikkien toimien pitäisi mennä. Ei nämä kaikki muut organisaatiot ja vastaavat. Ja meidän ajatus on todella ollut se, että nämä nimenomaan sitten varhaiskasvatus- ja perusopetuspalvelut, joita sitten siellä varhaiskasvatuksessa ja oppilaitoksessa annetaan, niin ne on niitä lähipalveluita. Ja silloin jo sanon jo tässä vaiheessa, silloin on aika loogista, että nämä muut palvelut tulisi lähelle sitä lasta, ei niin, että lapsi lähtee, niin silloin se on tämmöistä lapsilähtöistä toimintaa. Ja toki sen varmistaminen tässä on aika keskeinen tässä hommassa. Ja niin kuin näette, tuossa on sana toimintakulttuuri. Toivottavasti se on jo kaikkien huulilla ja kaikki tietää, että oikeasti tämä maa vaatii, jos nyt ei organisaatiomuutoksia, niin toimintakulttuuriahan pitää muuttaa. Mutta se antaa myös mahdollisuuden sen niin kuin entistä parempaan muuttamiseen. Eli tuosta oikeastaan muistatte vain, että lapsi on keskiössä ja kypärä päässä vielä kaiken lisäksi. Jos ajatellaan, että mitä nyt tapahtuu sitten tämän sote-maakuntauudistuksen yhteydessä, niin todella silloinhan käy niin, että oikeastaan se kunnan ydintehtävä on jatkossa varhaiskasvatus ja opetustoimi ja yleissivistävä koulutus käytännössä. Ja silloin siinä on tietysti voidaan ajatella, että tapahtuuko jotain? No ei. Sinänsä tällä hetkelläkin on velvollisuus järjestää sitä varhaiskasvatusta ja perusopetusta ja ne on lakisääteisiä tehtäviä. Että se ei muutu mihinkään. Samoin on vapaaehtoisena tehtävänä lukiokoulutuksen järjestäminen. Tosi monet kunnat sitä tekee tänä päivänä, ja siitä ei pidä unohtaa myöskään vapaa sivistystyön aluetta, joka on sitä niin kuin elinikäisen oppimisen toisessa päässä. Ja voidaan ajatella, että okei, no nyt tulee tämä, näihin se ei nimittäin vaikuta. Tähän se ei vaikuta tämä sote- ja maakuntauudistus. Nämä on sinänsä niin kuin olemassa olevia tehtäviä jo tänäkin päivänä. Mutta se, mihin se antaa mahdollisen, niin kuin tuossa edelläkin aamupäivällä jo todettiin, niin tämmöisen jatkumon vahvistamiseen. Nyt on niin kuin helppo keskittyä ja ottaa se niin kuin hyvin haltuun tämä kenttä kokonaisuuten. Ja siihen vaikka kollegani Esko tuosta Livistäkin juuri aina tulee, hyvä Esko, tulee takaisin, niin kiinnitän huomioon myös siihen, että teillähän kulttuuri, liikunta, nuoriso toimii on kunnissa. Et vaikka se on, niin kuin voi ajatella, että ne on erillisiä tehtäviä, niin kyllä ne on saman tehtävän, sama kohdejoukko. Se sama lapsi ja nuori on siellä niin kuin kohdejoukkona. Samoin myös kirjastopalvelut. Et jos ajattelee sitä sellaisena niin kuin mahdollisuutena, niin nyt on mahdollista hitsata yhteen sitä toimintoja pitää se lapsi keskiössä. Toki tietysti yksi semmoinen tekninen ja käytännönkin muutos, joka vaatii kyllä aidosti myös pohdintaa, on se, että tämä opiskeluhuollon järjestämisvelvollisuus jakautuu kuntien ja maakuntien kesken. Ja siinä se vaatii niin kuin pohdintaa ja oikeasti sen kohdalla on hyvä herätä nyt, viimeistään nyt, että jotain pitää ruveta tekemään. Mutta sitten esimerkiksi sairaalaopetus ei vaikuta sinänsä mitenkään, se on tälläkin hetkellä ollut sairaalan sijaintikunnan tehtävä se, että kuka sitä ylläpitää ja mistä ne järjestetään, niin ei sinänsä koulun näkökulmasta vaikuta. Mutta hyvä tilaisuus laittaa tämäkin asia kuntoon, koska se ei ole kunnossa. Tästä niin kuin muutoksen, kun tapahtuu joku isompi muutos, niin silloin on hyvä myös korjata niitä olemassa olevia mekanismeja, jotka ei ihan täysin tänä päivänä toimi. Eli tämä on myös suuri mahdollisuus, aidosti. Mutta se vaatii vähän hommia. Ja siitä tuossa Olli-Pekkakin totesi, niin sivistyspuoli ja opetuspuoli on ollut vähän huonosti mukana niissä. Ja me tiedetään kyllä syyt, se ei ole syyllistämistä teidän suuntaan, vaan se, että ne on mennyt paljon nämä sote- ja maakuntauudistus sen sote-kärki edellä, ja te ette ole ehkä löytänyt sitä omaa tulokulmaa niihin, että ei ole kysymys siitä, etteikö teillä olisi ollut kiinnostusta, mutta nyt se on niin kuin jo periaatteessa teidänkin edun mukaista olla mukana
mukana tässä jatkotyössä. Jos sitten katsotaan, että mitä tämmöisiä niin kuin keskeisiä yhdyspintoja, mitä tuossa jo tuli, mutta vähän konkreettisemmalla tasolle on täällä varhaiskasvatuksessa ja yleissivistävässä koulutuksessa, niin mä käyn niitä tuossa hiukan läpi. No ihan eittämättä niin kuin selkeä, mikä tulee mieleen, on varhaiskasvatus ja neuvolapalvelut. Voi olla, että teillä se toimii hyvin jo tällä hetkellä, voi olla, että ei, mutta jatkossa sen pitää toimia. Että se on niin kuin sen kaltainen. Tietysti ajattelen itse henkilökohtaisesti niin, että olisi tuohon ensimmäisen kuvaan liittyen, niin olisi erinomainen tilaisuus tuoda niitä neuvolapalveluita sinne lähelle sitä lasta, eli sinne varhaiskasvatuksen yhteyteen. Silloin se on niin kuin lapsilähtöistä ajattelua, eikä niin, että ne lapset lähtee jonnekin pois. Mutta tuomalla niitä sinne, niin silloin ne tavoittaa sen lapsen ja vanhemmat niin kuin parhaiten. Ja siihen onkin olemassa suunnitelmia, erilaisia hyviä vaihtoehtoja. Mitä olette ajatelleet ratkaista tämän opiskeluhuollon järjestämisvastuun terveydenhuoltopalvelujen osalta? Niin kun tietysti on ihan totta, että vaikka ne olisi samassa kunnassa tänäkin päivänä, niin ei se välttämättä toimi. Mutta kyllä mä niin kun pitkään siellä kuntapuolella pyörineen sanoin, että kyllä se, että se siirtyy kokonaan toiseen organisaatioon, lisää vielä kertoimia sen toimivuuden osalta. Kaikki niin kuin hyvät ajatukset on ollut se, että nämä edelleen kouluterveyden ja opiskeluhuollon palvelut olisi lähellä niitä lapsia. Ja se on se asia, joka teidän pitää varmistaa. Terhin kanssa me on käyty keskustelua, että josko Kuntaliitto olisi apuna siinä, että jokaisen kunnan tarvitsisi tehdä erikseen sopimuksia ja käydä neuvotteluja maakuntien kanssa. Tietysti jos niin kuin haluatte, niin siitä vaan, mutta voi olla, että vähän niin kuin apua siihen niin kuin mekanismiin, kuinka tämä tapahtuu ja kuinka ne saadaan niin kuin lähelle sitten niitä lapsia samalla tavalla. Miksi mä korostan tätä, niin kuin tätä lähipalveluja, näiden tukipalvelujen lähellä oloa, liittyy siihen, että mehän paljon vannotaan myös sen nimiin, että pitää olla matalan kynnyksen palveluita. Niin tämä on tyypillisimpään se, että ne tuodaan lähelle niitä tarvitsevia. Toki meillä on niin kuin tuon opiskeluhuollon osalta tulee koht silleen, koulutuksen arviointikeskus Karvi on tehnyt selvityksen ja siellähän se ei ole mitenkään muuttunut se tilanne sinänsä, että meillä on isoja alueellisia paikallisia eroja näiden palvelujen saatavuudessa. Että ei pidä unohtaa myöskään sitä, että vaikka tapahtuu tämä sote-maakuntakuvio, niin silloin sen perusresurssien osaltakin on tällä hetkellä vielä niin kuin uupeloa. Mutta ehkä tuo terveydenhuolto niistä on tosiasiassa niin kuin ollut parhaimmalla hapella. Tietysti jos voi sanoa, että mikä meillä niin kuin sitten taas näin niin kuin valtakunnallisesti on niin kuin se tehtävä, että me yritetään parhaimman mukaan pitää huoli siitä, että niillä kunnilla on oikeasti resursseja järjestää sitten niitä kuraattoripsykologipalveluja ja sitten toisaalta saada myös näitä terveydenhuollon palveluita. Sairaalaopetuksen kohdalla, niin kuin tuossa totesin, niin se ei toimi tälläkään päivällä kuin osassa kunnolla, eli se, että kuinka lapsi pääsee sinne hoitoon ja kuinka se palautuminen tapahtuu. Mutta siihen meillä on, niin kuin kohta tuossa myöhemmin sanoi, vähän suunnitelmia, millä on ajateltu vähän auttaa sitä kehitystä. Toinen vähän, tai kolmas oikeastaan, ehkä tämmöinen ikuisuusongelma on lastensuojelulaitokset, eli kodin ulkopuolelle sijoitettujen lasten opetuksen järjestäminen, joka mistä saadaan joka ikinen vuosi joltain oikeusvalvojalta huomautus siitä, että pitäisi kiinnittää huomiota, että kunnat toimisivat ja nämä laitokset toimisivat sillä tavalla, että opetus annetaan niin kuin oikeasti asianmukaisesti. Eli ei ihan missä vaan heillä on myös ihan samalla tavalla oikeus saada opetusta järjestämisluvan saaneilta organisaatiolta, ei keltä vaan. Ja se tuntuu vähän niin kuin lipsuvan. Ja erityisesti kun puhuttiin, että heikommassa asemassa olevat, niin nämä niitä on. Ja silloin niin kuin meillä olisi erityinen huoli järjestää se asia. Lainsäädäntö on muutettu useamman kerran niin, että se tietojen kulun pitäisi olla parempi. Mä tiedän niin kuin sivistystoimen näkökulmasta, että voi olla välillä vaikea tietää, että siellä kunnassa edes on lapsi, joka tarvitsisi opetusta. Ja se ei ole se ei ole oikein, eikä se niin pitäisi myöskään lainsäädännön velvoitteiden mukaan olla. Mutta tässä samassa yhteydessä, kun näitä muutoksia tapahtuu, niin kannattaisi listata ehkä nämä ja ruveta laittamaan kaikkia näitä kuntoon. Sama koskee tietysti koulukoteja, mutta ne on pääasiassa niin kuin
valtion koulukoteja, toki muitakin yksityisiä, mutta ne on ehkä paremmin sitten organisoitu. Ja rahoitus on järjestetty niin, että se lapsen kotikunta maksaa sille opetuksen järjestäjälle, että sekään ei pitäisi olla enää nykypäivänä ongelma. Mutta hyvä tilaisuus korjata myös nämä tilanteet. Sitten jos mä lyhyesti sanon näitä, mitä mä itse koen noista niin kuin haasteista, on se, että mikä on yksittäisen kunnan, kun meillä ei se kuntarakenne kuitenkaan tässä niin hirveästi muuttunut, yli 300 kuntaa vieläkin, niin mikä on yksittäisen kunnan tämän uudistuksen jälkeen, niin mikä niiden kunto on järjestää näitä palveluita, niin rahoituspohjan kohdalta kuin sitten tämän tehtäväkentän muuttumisen kohdalta. Ja toivottavasti niin kuin mietitte näitä itse. Haasteena on se, että käykö niin, että palvelut eriarvoistuu alueellisesti tai paikallisesti. Tosiasia, että on tietysti osittain sitä tällä hetkellä, mutta pitäisikö sitä vastaan taistella mahdollisesti. Sitten voi sanoa, että mikä on niin kuin opetustoimen niin kuin keskeinen niin kuin haaste tai sivistystoimen haaste, niin on se, että on aika vähän tämmöistä niin sanottua suunnittelu- tai kehittämishenkilöstöä, jos juuri ollenkaan. Ja kun tässä voi ajatella, että kun tarvitaan näitä neuvotteluja ja yhteydenpitoa, niin tarvitaanko lisähenkilöstöä tai uuden tyyppistä henkilöstöä hoitamaan tätä yhteyttä suhteessa sitten maakuntapuoleen. Että siellä jos on niin kuin pienemmässä kunnassa on sivistystoimenjohtaja, joka on samalla rehtori, jolla on samalla opetusvelvollisuutta, niin siinä ei ole niin kuin, siinä työkuvassa ei ole tilaa sellaiselle, että sä käyt neuvotteluja ja sovit. Et mä niin kuin itse näen, että se ei ole niin kuin mitenkään laiskuutta, vaan se, että vuorokaudessa on ne 24 tuntia, niin sitä ei pysty tekemään. Et mä toivoisin, että kunnat miettis oikeasti sitä, että tarvisiko, tai sitten kunnat miettis yhdessä, että pitäisikö palkata joku yhteinen henkilö tai tehdä jotenkin yhdessä niin, että olisi sitten niin kuin ikään kuin se neuvotteluasema ja ikään kuin tiedot, että kuinka nämä organisoidaan. Tämä on ihan niin kuin oikeasti akuutti ongelma nyt kun te joudutte rupeamaan käymään niitä keskusteluja ja sopimaan näitä yhteyksiä. Sitten on tämä luova, eli avi-organisaatio muuttuu luovaksi ja sen kohdalla ollaan niin kuin tälleen ainakin ministeriössä huolissaan siitä, että siellä tulisi olla riittävä resurssointi, jotta myös tämä valvonta ja oikeusturvan toteutuminen niin kuin varmistuisi. Sitä me pyritään niin kuin varmistamaan, ja täällä on aviluovakentän ihmisiä, jotka myös parhaillaan tekee sitä, mutta yritetään parhaamme mukaan, että se ei hajoa niin pieneksi, että tämä jää jyrätyksi, koska näitä oikeuksia, mitkä liittyy sitten varhaiskasvatukseen tai perusopetukseen, niitä ei sitten juuri muut valvo. Ja ne on lapset ja nuoret, jotka ei itse kykene sitä etuansa sillä tavalla valvomaan kuin ehkä aikuiset. Sitten ihan aidosti kysyn, että mikä on kuntien mahdollisuus järjestää jatkossa lukiokoulutusta. Se on ollut jo tälläkin hetkellä toki tietysti se, että niin kuin syntyvyys alenee ja opiskelijamäärät laskee, mutta tiedetään, että todella monet kunnat on tänä päivänä tässä rahoitusjärjestelmässä, jossa nämä kaikki peruspalvelut on, opetus ja soteet on ollut samassa, niin on rahoittanut omalla rahallaan sitä ylimääräistä kustannusta lukioille, jotta on saanut pidettyä oman lukion. Onko sitä liikkumavaraa jatkossa? Kykeneekö sillä tavalla pitämään yllä lukiokoulutusta? Että nämä on tämmöisiä niin kuin tietyllä tavalla kohtalon kysymyksiä. Sama liittyy kansalaisopistotoimintaan, että jos et ole vielä herännyt pohtimaan, niin nyt kannattaa ruveta pohtimaan, niin varmaan oottekin miettinyt, koska nämä on niin kuin sitten tämmöisen niin kuin elinvoimaisen kunnan kannalta semmoisia keskeisiä lisäarvoja ja palveluita, joilla sitten niitä veronmaksajia myös saadaan sinne tulemaan. Että nämä on niin kuin selkeästi mielestäni niitä haasteita. No sitten kysymys teille, että kuinka onnistumme muutoksessa yhdessä. Opetuspuolihan ei, eikä varhaiskasvatuspuoli yksin tätä voi tehdä, niin kuin tuossa on jo aiemmin todettu. Mutta sanoisin näin, että tämmöinen yhteinen vuorovaikutteinen keskustelu, yhteys kuntien ja valtionhallinnon välillä näistä muutostarpeista ja ehkä tukitarpeistakin. Me on pohdittu sitä, että olisiko niin, että tämmöisiä valmiiksi annettuja malleja ei niin hirveästi olisi, vaan ikään kuin valtionhallinto omalla osallaan tukisi kuntien ja alueiden omaa työtä.
mahdollisesti olemassa olevia toimintatapoja tai toisi yhdessä tuotaisi uusia ratkaisuja. Tehän se niin kuin parhaiten tiedätte, miten se pitäisi tehdä, mutta voi olla, että tarvitsette tukea sen tekemiseen. Sitten lainsäädännön ja ohjauksen tietysti lähtökohtaisesti pitää tukea tätä muutosta. Mä näytän kohta muutaman esimerkin, mitä me on jo alettu tekemään aiheen tiimoilta, mutta varmaan vielä lisää on tulossa. Eli jotta ne pystytään, että lainsäädäntö ei estä järkevää toimintaa, jos niin kuin näin sanotaan. Tämä on periaatteessa pyrkimys noin muutenkin, mutta joskus vaan näin ei käy. Sitten sanoisin näin, että tämän niin kuin viranomaisseurannan lisäksi olisi tärkeää seurata tämän uudistuksen, tämän sote-maakuntauudistuksen tavoitteiden toteutumista ja vaikutuksia. Jos nähdään, että menee vikaan, niin sitten tehdään myös niitä korjausliikkeitä. Ja sehän pitäisi niin kuin käynnistyä oikeastaan tässä jo nyt, jotta sitten nähdään, että mitä tapahtuu, mitä tehdään, mikä on vaikeaa. Se olisi sinänsä ihan noin mun mielestä tutkimuksellisestikin mielenkiintoista seurata tämmöistä isojen reformien niin kuin tavoitteenasettelua ja vaikutuksia ja toteutumista kaiken kaikkiaankin. Ja se on ihan mahdollista, mutta sitten jos aloitetaan parin vuoden päästä, niin se on pikkasen myöhässä. Sitten muutamia esimerkkejä tässä vielä. Eli nyt meillä on mainittu, kun ministeri mainitsi tuo varhaiskasvatuksen hallituksen esitys on meneillään. Se on paljon riitaisia kohtia, mutta kiinnitän ehkä huomiota siihen enemmän, kun sanoin, että lainsäädännön pitäisi tukea sitä toimintaa, mitä sitten tehdään paikallisesti ja alueilla. Niin meillä on siinä uudessa laissa on, että esimerkiksi että ensisijaisesti on otettava huomioon lapsen etu näitä varhaiskasvatuspalveluja suunniteltaessa, järjestettäessä ja tuotettaessa. Se ei ole mikään niin kuin fraasi. Sillä pohjalla varmaan tullaan arvioimaan myöhemmin niitä palveluita ja sitä oikeuskäytännön myötä myös. Ja sitten toinen velvoite täällä niin kuin kuntien puolella on säädetty velvollisuus järjestää, että järjestäjän on toimittava yhteistyössä opetuksesta, liikunnasta, kulttuurista, lastensuojelusta ja muusta sosiaalihuollosta, neuvolatoiminnasta ja muusta terveydenhuollosta vastaavien sekä muiden tarvittavien tahojen kanssa. Mutta tässä on niin kuin ehkä vähän hassusti lueteltu näitä, mutta nämä on nyt varmuuden vuoksi lueteltu, että niin nähdään. Mutta tämä on lain velvoite. Ja sitten toivomus elää, että myös siellä maakuntapuolella tapahtuu näin. Kyllä sielläkin periaatteessa on ei ehkä ihan näin tarkasti kirjoitettu. Eli lainsäädännössä on se, että on velvoite ja sitten sen mukaisesti kumpikin osapuoli toimii. Mutta tuo kenttä on todella niin kuin laaja. Sitten vähän tuosta vaativan erityisen tuen osalta vähän toinen esimerkki, kun sanoin, että jos voidaan antaa tämmöistä ohjausta ja tukea, miten tehdään, niin ministeriö on asettanut tämmöisen valtakunnallisen vaativan erityisen tuen kehittämis- ja yhteistyöverkoston, jolla yritetään sitten edesauttaa tämmöistä alueellista vaativan erityisen tuen ohjaus- ja palveluverkostojen toimeenpanoa. Tavoitteena on tukea sitä lähikouluperiaatetta, niin kuin sanoin, että ne tuet tulisi sinne kouluun. Ja sitten lähtökohta todella, että järjestettäisiin ensisijaisesti siellä lähikoulussa tai esiopetuksen järjestämispaikassa, jonne se todella se kouluoppimisen, kasvun ja koulunkäynnin tuki tuodaan. Eli tämä on nyt malleja ja keinoja, kuinka voitaisiin tehdä. Ja todella on tarkoitus kehittää siinä yhteistyöryhmässä, kun on nyt ehkä muutaman kuukauden jo pyörinyt, niin tämmöisiä yhteisiä rakenteita, toimintamuotoja ja menetelmiä, jotta saataisiin toimimaan se tuki oikea-aikaisesti mahdollisimman varhain sinne, missä se pitääkin olla. Ja sitten siinä on alueellisia yhteistyöverkkoja. Tähän kun sanoin, että yksi kunta ei ehkä kykene sitä yksin tekemään näitä asioita, niin on tämmöisiä alueellisia yhteistyöverkostoja, joka koostuu kuntien kouluista, sairaalaopetusyksiköistä, laitoskouluista, koulukodeista. Ja sitten Valteri, joka tiedätte, tämä on niin kuin oppimis- ja ohjauskeskus, jota OPH tulosohjaa. Ja sitten yliopiston ja erityispedagogiikan tutkimusta ja asiantuntemusta. Eli tavallaan esimerkkinä siitä, että minkälaisia niin kuin ikään kuin täältä valtiovallan puolelta voidaan olla mukana tekemässä. Ja sitten tässä on niin kuin ihan esimerkkinä vaan, että se verkosto myös tässä seuraavassa näkyy, että se koostuu tämmöisestä yhteistyöalueesta, jotka vähän aika lailla mukaillen on niitä samoja, mitä tuossa sotessakin on, jotta sitten ne olisi niin kuin vähän samoilla alueilla ja samaa osaamista. Eli edesautettaisiin sitä kehitystä.
Sitten vielä yksi esimerkki lopuksi. Ihan vähän niin kuin toisesta teemasta, mutta oikeastaan siitä syystä, että havaitsin itse, että meillä oli tämmöinen kiusaamisen ehkäisytyöryhmä, joka sinänsä on niin kuin kautta linja ja linjan teki paljon esityksiä. Mutta siellä oli tämmöinen yksi kohta, jonka ajattelin teille jakaa. Eli kiusaamisen ehkäisyssä ja työrauhan edistäminen tarvitsee tuekseen yhteisen arvopohjan, yhteisesti sovitut toimintatavat sekä yhteisöllisyyttä ja osallisuutta perustavan toimintakulttuurin. Ja sitten vielä se, johon kaikki, tässä tapauksessa niin kuin varhaiskasvatuksessa, kouluissa, oppilaitoksessa toimivat aikuiset, lapset ja vanhemmat sitoutuvat. Mä sanoisin, että tässä sote-maakuntauudistuksessa nämä periaatteet sopivat ihan samalla tavalla myös sinne. Tarvitaan yhteinen arvopohja, yhteiset toimintatavat ja tietyllä tavalla yhteisöllisyyttä ja osallisuutta tukeva toimintakulttuuri. Et se on se niin kuin peruslähtökohta, jota kannattaa ehkä tästä toisesta asiasta ottaa huomioon tässä yhteydessä. Ja sitten vielä lopuksi sanoisin se, että kaiken kaikkiaan johtaminen on se keskiössä oleva asia, mutta sen tiedätte, mutta sanon nyt vielä varmuuden vakuudeksi, että näin on. Ilman niin kuin hyvää johtamista tämä ei nämä uudistukset toteudu ja ilman sitä tukea tämä ei onnistu. Kaikkien pitää sitoutua. Mutta sitten lopuksi, kuten näette, niin tämä vähän kuin kuvaa kuntiakin myös samalla, vaikka tämä nyt on lapsihahmoissa tässä, niin osa on vähän eri vaiheessa, mutta nyt voisi sanoa, että menoks tältä pohjalta, eli nyt on viimeinen hetki herätä ja kyllä tästä on me Suomessa vaikeimpiakin asioita saatu hoidettua, niin että ei kuva tsemppiä. Kiitoksia Eeva-Riitta Pirhonen tästä puheenvuorosta ja avauksesta konkreettisesti. Ja annetaan mahdollisuus yhteen kahteen kysymykseen tai kommenttiin. Olkaapa hyvät. Täältä löytyy, nyt en valitettavasti kaikkia teitä tunne ja osan nimen olen unohtanut. Että Tarja Keltto, vammaisten lasten ja nuorten tukisäätiöstä. Tuohon erityisen tuen asiaan haluaisin ottaa vielä mielipiteitä. Nyt on OPH:n ohjeistus vuodelta 2016 linjasi niin kuin pääosin nämä työnjaon niin kuin sosiaali- tai terveyspuolen ja sivistyspuolen, eli sivistyspuolelle koululle jäi tämä pedagogiikka ja sitten ikään kuin se kuntoutus on sen terveydenhuollon tehtävä. Se oli ehkä se alkulinjaus siinä ohjeistuksessa, toki siinä yhteistyöstä puhuttiin siis lopussa. Mutta tämä johti sitten käytännössä siihen, että koulut tulkitsi hyvin eri lailla tätä ohjeistusta. Ja tapahtui sellaisia esimerkiksi muutoksia, että koulut kielsi, että terapia ei voi tapahtua koulupäivän aikana. Terapeutit ei saa tulla kouluun. Lapsi ei saa osallistua terapiaan koulupäivän aikana. Eli nämä perusteltiin sillä, että nämä, on ollut joku ennakkotapaus, jos on tullut tällainen ikään kuin vastuukysymysasia. OAJ väitti, että tässä on takana sellainen lasten neurologian ohjeistus, jossa taas annettiin selkeästi ohje, että noin kategorisesti, kun lapsi tulee kouluikään, niin kuntoutus, lääkinnällinen kuntoutus kannattaa lopettaa ja sitten kuntoutus siirtyy kasvatukselliseksi kuntoutukseksi. Eli tämä oli minusta semmoinen, niin kuin mitä tuossa aikaisemminkin Olli-Pekka Heinonen sanoi, että ei tämä ole ihan Strömsössä mennyt niin kuin ennen tätäkään, niin tässä olisi semmoinen nyt korjauksen paikka. Eli ikävä kyllä, jopa Kelakin on havahtunut, että tämä kuntoutus pitäisi tapahtua siellä arjessa, siellä lapsen normaalissa ympäristössä ja ohjeistanut silloin, kun he maksaa niin, että se pitää tapahtua siellä koulussa tai päiväkodissa. Ja nyt tähän oli tosiaan tullut tällaisia selkeitä muutoksia sen meidän kyselyn mukaan, että oli nämmöiset hyvätkin yhteistyösuhteet katkenneet. Eli hyvä, ja mulla on, se kysymys. Mulla on toive siitä, että nyt tulisi vähän niin kuin korkeammalta taholta ohjeistus ihan oikeasti siihen yhteistyöhön. Mä ymmärrän sen, että työnjako on tärkeää, mutta juuri tämä, että mikä on se lapsen etu? Minkälainen yhteistyö on lapsen etu? Taidaan antaa puolustuksen puheenvuoron, niin kuin Pirjo Koivula, opetushallitus, tuntee mua paremmin tuon ohjeistuksen. Ja Pirjo, sellainen lyhyt napakka vastaus, sitten voitte jatkaa keskustelua vaikkapa ruokatauon aikana. Meidän täytyy kohta päästä ohjelmassa eteenpäin. Tokaa mikrofoni tänne näin. Onko se päällä? Joo, kiitos.
Tämä on tosiaan meidän hallintojohtajan Matti Lahtisen kanssa yhdessä laadittu se ohjeistus, mutta jos sen lukee ihan tarkkaan, niin siinä kyllä siellä sanotaan ihan selkeästi, että tämä yhteistyö ja tietenkin huoltajien luvalla, koska on salassa pidettäviä tietoja, niin se on tärkeää, ja että koulupäivän aikana voidaan esimerkiksi siinä arjen toiminnassa sen lapsen kanssa ottaa huomioon niitä asioita, mitkä on tärkeitä sen lapsen oppilaan kuntoutumisen kannalta. Mutta tämä ohjeistus lähti lähinnä niin kuin siitä, että jos on tilanteita, että siellä ei ole koulun henkilökuntaa paikalla ja pitämässä, katsomassa sitä turvallisuutta ja muuta, niin koulu on vastuussa siitä koulupäivän aikana siitä oppilaasta. Ja silloin siitä täytyy tehdä päätös, johon löytyy tämä perusopetuslain 18 pykälä, että erityiset opetusjärjestelyt, että silloin tavallaan vapautetaan siitä. Ja sitten koulupuolella oli kuitenkin niin kuin huoli siitä, että oppilailla on oikeus saada tämän asetuksen mukaiset oppitunnit, ja ellei näin ole, niin siitä täytyy sitten olla joku päätös. Joskus nimittäin oli myöskin niin kuin sillä tavalla, että tällaista oppiainetta, josta on vain 1 tai 2 viikkotuntia, niin oppilas ei saanut jonkun oppiaineen opetusta ollenkaan sen takia, että hän oli terapiassa, ja että tässä on niin kuin kuitenkin yhteistyön paikka ja tämmöinen kolmikanta, huoltaja, koulu ja terapia, joiden täytyy yhdessä nämä asiat keskustella ja rakentavasti lapsen edun mukaisesti. Se on meidän ohjeistus. Hyvä, kiitos Pido Koivula. Tässä selvisi, että tätäkin yhdyspintaa on varmasti hyvä katsoa jatkossa, että asiat hoituvat. Nyt Eeva-Riitta Pirhoselle vielä yksi kysymys tai kommentti tästä. Ole hyvä. Kiitos. Hanne Kalmari, Lapen hankepäällikkö. Ihan pieni kommentti, kun mikrofonikin oli näin lähellä. Siellä oli se dia, joka käsitteli tulevan sivistyskunnan ja maakunnan tällaisia tärkeitä yhdyspintoja ja siinä varhaiskasvatus ja neuvola. Ja siihen ihan vaan pieni kommentti, että on hyvä tunnistaa, että niin tärkeä akseli kuin varhaiskasvatus ja neuvola onkin, niin ehkä neuvola ei ole koko totuus, vaan ehkä siellä on myös sitten ne keskeiset tärkeät sosiaalihuollon palvelut, eli ehkä semmoinen ikään kuin perhekeskusverkosto on siinä se keskeinen yhdyspinta tai yhteistyöpinta varhaiskasvatukselle. Näin kyllä. Et sen verran vaan sanon, että mä itse henkilökohtaisesti uskon, että ei ole olemassa mitään yhtä mallia, joka sopii kaikille, vaan sitten on erilaisia, ja se on kaiketissa linjaus, että ne myös erilaistuu, mutta siellä ei tule mitään, jos te ette ryhdy toimeen. Hyvä. Nyt me annamme Eeva-Riitta Pirhoselle vielä aplodit. Kiitoksia. Ja seuraavaksi meillä on yhdyspintaparlamentti, ja pyytäisin tähän parlamenttiin pyydettyjä saapumaan tänne eteen seisomaan. Olkaa hyvä.